Jokaisen suomalaisen unelma on koti keskellä kaupunkia järven rannalla. Me löysimme veneellä uskomattoman helmen keskeltä Helsinkiä. Ankkuroimme suvennan Villinkisaaren pohjoispuolelle Kylänlahdelle, josta on vain 4 merimailia pääkaupunkimme kauppatorille. Vesi oli kirkasta, aurinko paistoi ihanasti ja Suomen luonto antoi meille parastaan. On uskomaton kokemus tehdä veneellä löytöretkiä tuttuihin ja tuntemattomiin paikkoihin ja kokea uusia elämyksiä.